Mihin käyttöön kompostikäymälä sopii? Kompostikäymälä sopii vapaa-ajan asunnoille ja kesämökeille asennettavaksi ulkorakennukseen käymäläksi. Se on hyvin yksinkertainen käymälä. Siinä on lämpöeristys rungossa ja helppokäyttöinen, eli se kompostoi käymäläjätteen, joka tyhjentää sitten sieltä takaluukusta puolivalmena katekompostina pois. Entä miten ilmanvaihto toimii? Kompostikäymälässä on tehokas ilmanvaihto, luontainen ilmanvaihto. Siellä on ilmaputki, joka menee käymälärakennuksen katon läpi ulos, joka muodostaa näin painovoimaisen ilmastoinnin, eli korvausilma tulee sieltä rakennuksen sisältä ja poistoilma poistuu rakennuksen ulos, jolloin tämä käymälärakennus pysyy hajuttomana ja mukavana käyttöön.